Mä oon Mikke, eli Mikael Gabriel. Tervetuloa mun kotiin. Astukaa peremmälle. Ja hei, hei, ennen kuin tuut yhtään pidemmälle, niin meitsi on käynyt siivoja täällä tänään, joten ottakaa kengät pois. Mä vien teidät ekana meitsin kämpän B-siipe, eli mun mansioni B-siipe, joka sijaitsee ihan toisella puolella taloa. Yes. Eli nyt ollaan täällä saavuttu mestoille ja ollaan mun koruhuoneessa. Täällä on paljon sormuksia, mistä mä tykkään tosi paljon. Mä keräilen kaikki erilaisia laattasormuksia. Versace-sormusta, kultakelloa, Nixonilta, Barbara Adlerin korua, kaulakorua, G-shockia. Mä tykkään kelloista myös siis todella paljon ja varsinkin G-shockeista. On kaikki eri ajassa. Se riippuu aina, että minkälainen fiilis mulla on. Ja sit mä menen aina sen ajan mukaan. Gucci aurinkolasit. Niistä mä tykkään, niillä on siistejä malleja. Sitten tietenkin joka räppärillä pitää olla Ace of Spadesia ja kultainen pullo tietenkin. Mennään sitten seuraavaksi tsekkaamaan mun vaatehuone. No niin, ollaan saavuttu tänne A-siipeen. Tervetuloa. Siivooja kävi kyllä, mutta ei enää tule käymään ainakaan sama siivooja. Siis mulla on kenkiä, vähän Jeremy Scottia Addulta, siinä on Nike Yeezy 2, Supreme, Jordanei, Konsei. Sitten tietenkin jos rupeaa sataa, meikällä on suojelusenkelit, jotka suojelee mun kenkiä. Ai, nyt ollaan meitsi pelihallissa. NBA 2K14, GTA 5, Fifat, NRit. Ja siis tää ei oo pelkästään pelihalli, vaan tää on myös elokuvateatteri. Dolby Digital 200.0. No sitten on Sharpi-telkkari, joka tarkoittaa siis terävää. Nää on tällaiset, että mä pystyn niinku kommunikoimaan Whitneyn kanssa suoraan. Kyllä. Mennään keittiin. Eli nyt tultiin takas tänne A-siipeen ja meitsi keittiöön. Marmorikivi liesi, hella, sitä käytetään välillä jopa takkana. Sitten on tietenkin Hattori Hanson Shogun keittiöveitsisarja. Tolleen mä pilkon sipuleet, eikä edes itketä. Sitten tietenkin jääkaappi, perusopiskelijan jääkaappi. On vähän kokkolaa, sinistä juotavaa. Jes, eli nyt ollaan meitä makuuhuoneessa, but magic happens. Mä oon laittanut teille vähän snapbackkejä tähän, multa aina kysellään, että paljon mulla niitä on. Niin tällä hetkellä niitä on about tämän verran. Tossa on myös mun keikkakamat. Aina kun mä tuun keikoilta, niin mä lösäädän yleensä suoraan tohon sängyllä, niin mä en purkaa niitä ikinä. Seuraavaksi mennään tsekkaa mun menopelit, eli kiesit. Eli tässä ollaan nyt tsekkaa meitsi kiesiä. Uniikki jätti sen kiesin kanssa eilen tohon noin. Mulla on tämmönen punainen paroni, a.k.a. Diamond Jopo. Tää on mun yksi parhaimpia kavereita aina kesäsi. Nyt mä joudun tässä vaiheessa sanoa teille, että teidän pitää lähteä. Sen takia, koska mun pitää lähteä polkemaan Turkuun keikalle. Oli kiva nähdä. Moi!